Talkoolaisena jo 4. vuotta ja itse aktiivisena lentopalloilijana haluan olla mukana paikallisen hurrikaanin apujoukkona ja talkoolaisena. Ihan mielenkiinnosta ja halusta. Mikä tässä on parasta? No, saada pelipaikka hyvään kuntoon pelaajille ja auttaa sillä tavalla saada kunnon peliympäristö pelaajille. Tullut aikoinaan Haltia Jaskan pyynnöstä talkoon porukkaan tähän muutama vuosi aikaa. Ja mikä on parasta tässä? Hieno porukka. Mukava. Kauan olet ollut mukana? Koko ajan kun hurrikaani on pelannut. Arvat sitten. Mä olen Kanervan Anne ja olen talkoolaisena ollut muutamia vuosia. Nyt myös 2.–3. vuotta kahvion vastuullaisena. Eli muutaman kerran kaudessa pidän huolta täällä, että kahviossa kaikki toimii ja näin. Mukavaa talkoohommia, saa tehdä töitä hyvän juniorityön vuoksi ja saa uusia ihmisiä ja näin. Me viedään palloa aina sinne, missä tarvitaan. Onko se kivaa? On se ihan kivaa. Oletteko te pitkään tehnyt tätä? 3 vuotta.